pisteet ja noin paljon. Siis mä oon jo tunnin pelannut ja tää edelleen vaan tuo pisteet 21 miljoonaa ja ylittekin. Lopulta 30 tonnia. En tiedä jaksanko niin pitkään. Nyt mä ikuistan tän hetken. Yli 30 miljoonaa pistettä. Mä en jaksanut enää pitemmälle. Vittu, tässä meni jo yli 1,5 tuntia. No niin. Hehehe. Lällällä. Heittu, jackpot. En ikinä saanut jackpottia aikaisemmin Candy Crush-saakassa. Ei jumalaa, ei sen. Ei pääse sisältöön. Uskomatonta. We are fighting dreamers.